Ei oo hei ruoka-aika. Te ootte kuulemma saanut jo. Apinat. Sitten me tehdään salatti. Aivan. Kiitos. Ole hyvä. Sitä huilatetaan rypsiöljyä. No niin, mitä me sitten pannaan sen? Curry. Curry. Sitten ne suola. Tiedänkö, ne on tuo kanan valmiiksi suola. Tu. Jäsi Jyriltä suola. Mulla on lisää. What else? Läpä vähän chili. En tiedä, sopiko karjat silittää mitenkään yhtään, mutta... Mä en tiedä mitä. Näin. Sitten mä tarvitsen niinku asentoon. Hoivan. Herkutella meidän lautalla tomaattisoto ihan tulevaa. Behold, meidän valtava tomaattisoto. Nämä uupuu siitä. Vai siis, ei näy. Aha. Please. Meidän arvotaan kaikki. No me arvottiin silloin ensin. Ja sit me arvailtiin, että ne on ne oikein. Ne on ihan hyviä. Ihan edelleen. Makeita. Toki täytyy sanoa, että auringon kypsyttämät tomaatit on vielä parempia. Et sitä ootellessa, että mä saan noin tomaattini pihalle. Tosin tuolla on se puoli metriä yhä edelleen lunta, että se voi olla, että se ei ole ihan huono. Kanasalaattia. Ja siihen tulee ihan proitsun suikaleita ja sitten tota noin niin... Kurkkua ja... Pusu. Toinen pusu. Pusuja tuli siihen salaattiin. Ja tota noin niin... Nyt mulla meni kaikki sekaisin. Kurkkua, jääsalaattia, minitomaatteja, oliiveja, petajuustoa. Mitä vielä? Ananaksi. No, ei ole valitettavasti tuore ananasta, on purkki ananasta, mutta ananasta silti. Mikä tätä nyt kiukuttaa? Täh. Hässu murjottaa. Siellä on joku fightti päällä, mutta kumpikin nyt vaan mököttää. No, nuo valtava tappelu niillä nyt sitten oli. Minä kun ajattelin, että minä saisin kunnon catfightin videolle, mutta en mä siis saa. Siellähän Los Salaatti valmistuu. Los tomaatteja. Ei kun siis oliveja. Tomaatit on jo tuolla. Mikäs versio tää on? Sitruunayrtti. Salaattijuusto kuutioita suola vedessä. Käytämme sitä. Hyvin meni, kukaan ei huomannut mitään. Kuka syö kuormasta? Minä.
No sinä. Nyt ei kerrota kellekään, niin kukaan ei huomaa. Ananasmehu. Jos vaimo ja mies on eri mieltä, niin silloin mies on aina väärässä, mutta se ei estä, että mies ei voisi olla myös oikeassa. Totta! Joo, näin se on. Allekirjoita. Siellä kävi joku natsovalli. Jännä. Ollaanko romanttisia? Näytetäänkö meidän kynttilä? Näitä kaikki pätetään sinulle. Tuo saa kaikki pätet. No ehkä me nyt se löytään. Saako pitää? Me laitetaan täältä pepuja päälle. Siinä on lukoutta kurpitsa. Tää on myöskin niitä, mutta... En näy! Mitä on joku muu? Mä oon joku muu. Mä en tehnyt sitä. Mä oon vähän. Pimiää pullua. Toi on törkeä hyvä. Tää on aika alkuperäinen Suomessa valmistettu valkosipulisalaatikas. Se on ihan törkeä. Se loppu. Se on hyvä. Sitten me pannaan täältä vähän pepuja tuohon päälle. Pepuja. Nääkin on vähän liian hyviä. Näistä voi tulla ongelma. Ei mulla tässä sen kummosimpia oikeastaan muuta kuin, että oli tosi kiva, kun kattelit mun videota. Ja jos tykkäsit videosta, anna sille peukku ja ilman muuta sitten ota kanavaa tilaukseen tuosta alanurkan logosta tai sitten sieltä lopputekstien aikana sieltä tulee meikäläisen Lärvin kuva, niin siitä pääset tilaamaan myöskin kanavaa. Mitä puhetta? Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moikka!